Ukraina ja ukrainalaiset ovat meidän kaikkien mielessä, myös Asianajajaliiton. Olemme huolestuneena seuranneet tilanteen eskaloitumista ja sen kehittymistä humanitaariseksi kriisiksi sekä samalla pohtineet sitä, mitä konkreettisia keinoja voisimme tarjota tilanteessa auttamiseksi. Olemme yhteistyössä eurooppalaisia asianajan edustavan CCB:n kanssa sekä muun muassa pohjoismaisten asianajaliittojen kanssa etsineet tapoja vaikuttaa tilanteeseen ja etenkin tämän kriisin päättymiseen tai siihen puuttumiseen. Ymmärrän, että kriisi on myös jokaisen asianajan mielessä. Asianajat ovat hienosti lyöttäytyneet yhteen, masinoineet rahankeräyskampanjoita ja pyrkineet myös suoralla tuella auttamaan ukrainalaisia tässä hädän keskellä. Olemme saaneet myös valtavasti yhteydenottoja siitä, että miten Asianajaliitto voisi tilanteessa auttaa tai jollakin tavalla koordinoida erilaisia kampanjoita. Tulemme varmasti osallistumaan joka ikiseen toteutettavissa olevaan hankkeeseen, jossa meidän organisaatiosta ja osaamisesta olisi suurin hyöty. Tärkeintä tässä hetkessä on pitää huoli omasta jaksamisesta. Myös siitä, että normaali arki, oma perhe, työyhteisö, laajemminkin yhteiskunta pyörii niin kuin se kaikkina aikoina muutoinkin pyörii. Se muistuttaa meitä myös keskeisistä asianajovelvoitteista, hyvän asianajatavan noudattamisesta ja asianajista oikeusvaltion puolustajina. Meidän tulee pitää huoli siitä, että oikeus toimii ja me oikeuden käyttäjinä olemme sitä hyvää oikeudenhoitoa edistämässä. Noudatamme kaikissa tilanteissa, myös poikkeusoloissa, hyvää asianajatapaa ja olemme sidottuja sen keskeisiin periaatteisiin, vaikka tekisimme ratkaisuja toimeksiantojen lopettamisesta tai asiakkuuksien keskeyttämisestä. Asianajajilla on fundamentaalinen tehtävä puolustaa perus- ja ihmisoikeuksia kaikissa tilanteissa.